Morjesta kaikki. Se olisi Epic Gamer 26 täällä. Tänään on Creepypastaa suomeksi osa 2. Ja tänään käsittelemme aihetta nimeltään hertanmaailma.exe. Eiköhän mennä tarinaan. Olin juuri saapunut koulusta kotiin. Tehtyäni läksyt, sama vanha tylsyys alkoi iskemään kuten aina. Päätin avata tietokoneeni ja mennä pelaamaan hieman Hertan maailmaa. Heti pelin avattuani huomasin kuitenkin jotain normaalista poikkeavaa. Hertan kasvot olivat punaiset ja silmät veressä. Tämä veri ei kuitenkaan ollut mitä tahansa verta, vaan hyperrealistista verta. Koitin painaa pelaan näppäintä, mutta Hertta laittoi kätensä kursorini päälle ja sanoi, älä tule tänne. Koska olin niin hyvä tietokoneiden kanssa, sanoin Hertalle takaisin, sinä et voi estää minua. Ja painoin pelaan näppäintä. Avattuani pelin aivan saatanallinen ääni alkoi pahoinpitelemään korviani. Mutta jokin tunne sisälläni esti minua ottamasta kuulokkeita pois päästä ja laittamaan ääntä hiljemmalle. Kuunneltuani hetken korvistani alkoi vuotamaan hyperrealistista verta hyperrealistisen kovaa. Jatkoin kuitenkin eteenpäin, koska minun oli tiedettävä mitä Hertta piilottelee maailmassaan. Menin Hertan kylpyhuoneeseen odotteni näkevän saman minkä aina, mutta kylpyhuoneen sijasta olin huoneessa täynnä pentagrammeja ja aasinpäitä. Hertta katsoi minua hyperrealistisilla silmillään ja sanoi, etsi lapsi Luciferille tai olet uhrilahjamme. Näytölle pamahti nimeni, osoitteeni ja henkilötunnukseni. Koska olin viileä näissä tilanteissa, ajattelin ääneen, kuka on Lucifer? Halusin kuitenkin pelata peliä, joten lähdin pois kylpyhuoneesta. Sen sijaan, että olisin nähnyt muut Hertan huoneet, näin kuvia hyperrealistisista lapsista. Painoin yhtä kuvaa ja huomasin sen olevan hyperrealistinen video, jossa lapsi ammuttiin. Koska olen nähnyt paljon pahempaa internetissä, en ollut moksiskaan tästä. Menin takaisin kylpyhuoneeseen, mutta jotain oli muuttunut. Hertta oli hirtettynä katosta kiinni hyperrealistisella köydellä ja itse saatana oli hänen vierellään. Saatana katsoi minua hyperrealistisesti ja sanoi, olet seuraava Markku. Markku on siis oikea nimeni. Suljin tietokoneeni ja lopetin pelaamisen, koska äitini kutsui minut alas syömään.